Käykäämme nyt Jerusalemiin ja yhdessä pastotkaamme. Ja Jeesusta kärsimystiellänsä nyt nöyrästi seuratkaamme. Tänään 1.3. tulee 40 päivää siihen hetkeen, että on pääsiäinen. Se tarkoittaa sitä, että tänään aloitetaan paaston aika. Aletaan valmistautua Jeesuksen kärsimykseen ja kuolemaan, mutta myöskin hänen siihen iloiseen ja riemulliseen ylösnousemukseen, joka meille kristityille antaa elämän. Paaston aika on hyvää rukouksen aikaa. Silloin voi muistaa kaikkia läheisiä ja totta kai omia asioita, mutta myös yleisesti ottaen maailman hätää. Sen takia ajattelin, että voidaan sinun kanssa yhdessä rukoilla litanian sanoin, joka löytyy virsikirjan numerolla 719. Kaikki nuo e-alkuiset osat tarkoittaa minun osuuksia, eli esirukoilijan osuuksia, ja sitten nuo S-osuudet tarkoittaa seurakuntaa. Rukoilkaamme, Herra, armahda meitä. Kristus, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Herra Jumala, taivaallinen Isä, Herra Jumalan poika, maailman vapahtaja, Herra Jumala, pyhä henki, armahda meitä laupias Herra Jumala, kaikesta harhoista ja taikauskosta, kaikesta eksytyksestä, kaikesta pahasta. Varjele meitä laupias Herra Jumala, ympäristötuhoista ja luonnonmullistuksista, nälänhädästä ja taudeista, sodasta ja väkivallasta, riidoista ja laittomuuksista. Varjele meitä laupias Herra Jumala, vihasta ja kateudesta, itsekkyydestä ja tuomitsemisen halusta, kovuudesta ja piittaamattomuudesta, masennuksesta ja epätoivosta. Varjele meitä laupias Herra Jumala, pahan vallasta maailmassa, kiusaajan juonista ja petoksista, epäuskosta ja syntisestä elämästä, iankaikkisesta kuolemasta. Varjele meitä laupias Herra Jumala, pyhän syntymäsi ja elämäsi tähden, kärsimisesi ja ristin kuolemasi tähden, ylösnousemisesi ja taivaaseen astumisesi tähden. Armahda meitä laupias Herra Jumala, murheessa ja ahdistuksessa, ilossa ja onnessa, kuoleman hädässä ja viimeisellä tuomiolla. Armahda meitä laupias Herra Jumala, me vaivaiset syntiset rukoilemme, hallitse ja johdata seurakuntaasi, anna sille voimaa elää sanasi mukaan, tee nimesi tunnetuksi kaikkialla maailmassa, suo uskon, toivon ja rakkauden vallita kristikunnassa, yhdistä kaikki uskovat niin, että olisi yksi paimen ja yksi lauma. Herra, armahda meitä. Varjele kaikkia, jotka ovat hädässä ja vaaroissa. Auta ja virvoita sairaita ja murheellisia. Anna halua ja voimia olla kärsivien tukena. Siunaamaan hedelmä ja ihmisten työ. Suojele ja armahda luotujasi. Herra, armahda meitä. Herra, kaikkivaltias Jumala, joka kuulet katuvien huokaukset,
ota vastaan rukouksemme. Auta meitä henkesi voimalla voittamaan kaikki paha, jonka saatana, maailma ja me itse saamme aikaan. Kiitos ylistys sinulle nyt ja iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon Jumala sinua paaston aikana. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.